No niin, ja nyt sitten kaikille miehille vähän silmäruokaa. Nimittäin mulla on täällä studiossa eräs kaunis nuori naimaton nainen, joka kanssa mä haluaisin keskustella vähän tuommoisista kaikista poikamiestytön elämään liittyvistä asioista. Nimittäin mähän olen jo niin kuin tämmöinen leipiintynyt lähiörouva, että mä oon unohtanut ne ajat. Kerro vähän, missä sä käyt? Mistä nykyään käy kaikki tämmöiset nuoret ihmiset? Siis silloin, kun mä käyn ulkona, sä tarkoitat sitä vai yleensä vapaa-aikana? Yleensä vapaa-aikana. Mitä teet? Harrastatko jotain? No sitä, mitä työn ohella vapaa-aikaa riittää ja jaksaa mennä, niin kavereita riittää. Ja melkein joka ilta olisi joku, joka haluaisi lähteä ulos. Monta kertaa on hirveän huono omatunto siitä, että ei aina jaksa.